Ahí va. Ne de orunca. Ya dostum. Bitti ne kadar bike. Ay yok işte. Thank you.
잠깐 있다가 잠깐 있다가 다 밀어내. Loppukontoista. Kohta jos vaikka tapeen eko tänne, koska mennä se on jäistä hyvin eko, heillä hemmosia. Mikä mä pitää ottaa, että vätpäni tähän? Mä voin ottaa toinen tilalla, koska toinen on pitää ottaa vaikka toinen tilalla. Mikä on niin kyllä? Mitä Mitä voi maistaa ja tehdä uusi live? Vasta toinen. En tiedä, ei jaksa. Mä en tiedä, mä en tulpa niinku omatakaan. Mä en pitää palaa kohta. Ei palata sitten.
En pala hyvittu. En pala toisesta. Et mä en voi tätä. Mä pitää aina tää peli päästä. Ikin. Mä voin ottaa ihan kohta peli. Kotoa toinen pelin tajua laitettu kohta. Oot mennä hermos mennä ja yksi yksi. Vittu saa, vittu mitä paskaa. Tämäkin. Huomenna sitten ei tule enää Batmania. Tässä oli vaan motivainen kakkaspäivä tähän, vaan joulusta kalenteriin. Kakkaspäivä. Huomenna ei tule, nyt on muuta peliä. Näkee huomenna, mitä huomenna tulee jännää. Kato, mä otan. Yes! Hippikajee! Jaa, toi noin. Hippikajee! Oh yeah. I'm dead it. No nyt on yksi mitun ampua. Voi vittu, mikä mitun ampua. Mitä ruka?
ne... No just. No just ihan. Noniin, kohta kuollaan. Noniin, just. Tuo runkkari. Haluatko mennä? Noniin, just. Haluatko mennä? Onko sitä?
Ei, mennä vittua. Tuo mikä mulka. Miten se olis panna peinit tuolla? Vaan vammassa. Ippa sinä kakalakka loppuu, kontentin loppuu. Sitten joku, joku lokki. Mä en minä tästä etenkin tästä sieltä pääse. Voi vittu mitä paskaa. No joo, voi vittu, voi vitun kyrpää. No niin, olisi viimeinen koko kontari. Oi hei sentäs. Ja alusta. Voi vittu. Mä en kyllä jaksa jopa tällä yhtä etenkin. Vittu mitä paskaa. Kyllä minun jatkoon. Vaikka mennä.
pitää tulla päälle. Mitä tuot mennä? Voiko mennä? No. Hei hei, bitch. Vitu mulkku. Ei sit mä pelaa vittu tätä enää. Ei sit tätä. Kas loppuu tää pelaaminen justkin sit vittu menee, kun niitä nyt menee tämmönen hermo juttu. Kohta peli lentää ehkä se seinää justkin. Mikä ei toimittaa? Toi, mä en mene viimeisen. Mä kuolla. Meni varmaan, että tem meni vuotta alusta. Mitä mitä paska? Ei tuu mitään. Ei tuu mitään tästä. Satana. On satana paska. Mä en vanhoja ajat jaksa. Ai oi nää. Onko mennä? Voi vitun vittu! Haetaan, haeta vittu vittu. Nyt mä en pitää jaksako tänä. Ei vaan hyvä, kot menee hermo. Ihan justiis. Kohta menee justiis, kot menee hermo justiis. Kohta ei enää pysty.
muistan se. Paljon runkkareja. Mitä vittu mä vihaan näitä? Voiko vauka mennä? Oikeesti mitä mä vihaan? Tykkää yhtä noista. Vittu loppuu, mulla ei enää HP:tä. Voi vittun kyrpä, vittu mä tapaitsen niitä. On, nyt. Menkää sinne. Vittu. Helvetti. Ihan toi. Vitun vittu. No niin, just. Ei tuu mitään, ei tässä tuu mitään, en mä jaksa. Ei vittu, mä en jaksa. Vittu, mun menee hermot. Mä en nyt ole tänne, vaikka ne jaksa. Mun pää kestää. Tökkii. Nyt peli tökkii. Mä koitan jaksa ja näytän. Mä koitan yhtä. Lopatetaan näin. Just on paskaa, heti tökkää. Paskaa vittaa sieltä tökkää. Just on takoa. Ai. Mitä paskaa? Vittu, tappakaa mut sitten vittu. Eikki, tappakaa vittu sitten. Vittu ei kiinnosta. Tappakaa vittu. Antakaa mennä! Tappakaa vittu, mä oikein vittu. Mä ei vittu palaa enää. Mulla meni hermo. Tappakaa vittu. Antakaa mennä. Kiitos. Mulla meni hermo. Mä en jaksa enää. Vittu mä en jaksa enää. Ei vittu. Mä en jaksa enää. Sori vaan. Mä en pysty enää pelaamaan. Ei vittu. Mun pää ei kestä. Mun hermot ei nyt kestä. Sori vaan. Mun hermot ei kestä. Ei pysty. Ei vaan pysty. Ei vaan pysty. No tässä oli tämä joulukalenteri tällä kertaa, mutta palataan huomenna uuden joulukalenterin parissa. Nyt kaikille oikein hyvää joulun odotusta ja nähdään huomenna toisen joulukalenterin, kolmannen joulukalenterin parissa. Eli nyt kaikille moi. En mä nyt käydä jaksa enää. Mä nyt lopetan, mulla muuta puuhaa. Ei kerkeä nyt, mutta nyt palataan huomenna toista. Palataan huomenna sitten toista. Tullaan joulupeille huomenna. Palataan huomenna samaan aikaan siinä yhden kahden paikkeilla. Mutta nyt kaikille oikein hyvää lauantaita ja nähdään huomenna. Moi!